Shut up, noob. Speak English, faggot. You are noob. English only. Sieltä tätä zombie, come on. Mä käytän Visual Pulsea 3-2. Mä tuun vähän lähemmäs. Aamuja. Voi! Mami! Tuo loppuu panoa. Yes. Ei tätä! No nyt. Ei. Ei kerkeä. Yes! Mitä sä tapat? Ei ole mun vika. Mä haluan se defo vispi. Ruben, vittu! Helvettiä! Ei! Voi vittu, toi on eksynyt. Nyt on se vas. Ei meillä mitään toivoa, kun tää... Ei vitu idiootti. Ruben, ja oikees, voiks sä botekin? Kai jotenkin. Ruben, don't ever again touch the controller. You are garbage. Oh vittu, mitte. G-A-R-B-A-G-E. Ruben, you should be... Instead of Sira Ruben, you should be shit Ruben. Ruben, help the fuse! Ruben, help! No kidding, I don't need your help, noob. Tule! Tule! Hei, ne tulee jo. Hei, visopulse! Ah, ikkunasta tulee! YM tuossa tulee! Vanilla on valmiin! Siinä alhaalla. No voi jumalauta! Sä et Hitman! Kaks tulee siellä. Mitä se jäi? Sikä, että sä tappoit. Sinä näki kotto. Oikeesti. Eihä. Ruben. Ruben. Sä laitto mikin. Yeah, my friend. I love you, Ruben. Oh, put your mic back. Oh, we love you. Somalia. Albania! They are doing good on the 8 EK, huh? What? What? Yes, you be said. Don't let me laugh at me. Go, Mega Man. Hey! Hey!